menen ensin N-näppäimellä valikkoon ja valitsen tästä Toggle Quad View ja T:llä poistan toisenkin valikon. Kun haluan esimerkiksi kiertää tämän kuution R-komennolla, tämä kiertyy akselinsa ympäri. Voi olla, että haluan kiertää sen toisesta pisteestä ja voin silloin valita sen tästä, esimerkiksi 3D-kursori. Valitsen vasemmalla hiirinäppäimellä paikan 3D-kursorille ja valitsen taas R Rotate. Ja nyt tämä kiertyy tämän kulmapisteen ympäri.